Vauvaperheissä on usein monia kuormittavia tekijöitä ja viime vuosina epävarmuus ja huolet on lisääntynyt. Tosi moni perhe on jäänyt yksin ja ne tärkeät kohtaamiset muiden perheiden kanssa on jäänyt väliin. Ensi- ja Turvakotien liiton vauvapysäkki on tarkoitettu kokonaisuudeksi, jossa videoiden tarkoituksen on herättää se tunne, että hei, tämä näyttää tutulle. Tätä tapahtuu siis muillekin ja tästä voi päästä yli. Sitten meillä on podcastit, joissa me syvennytään näihin teemoihin asiantuntijoiden kanssa. Ja sitten on tämä vauvapysäkki-webinaari, jota me ollaan tänäänkin kuvaamassa. Sen tavoitteena on tarjota asiantuntijatietoa ja luotettavaa tietoa perheille. Ja niiden lisäksi me ollaan tehty sitten myös kirjallista materiaalia. Tervetuloa saamaan tietoja ja tukea vauvapysäkiltä.